taulukopia liikaa kuitella, että kaikki pelaa hyviä pelejä, voittaa pelejä ja pelit menee ristiin välille, että siellä on taulukopi tauonia, mutta niin me voidaan vaikuttaa se, miten me valmistaudutaan siihen seuraavaan otteluun ja mutta miten sitten päättyy, että nyt sitä perinteinen kohti lähdetään aina menemään, jota voittaa tosi. Mutta hyvä startti Niko, on nyt ollut voitosta, kiitoksia. Kiitos Juve! Juve? Kiitoksia, Miki Sarvio! Ja tosiaan 5-2 voitto tänään 3 pistettä. Perjantaina väännetään Turussa, lauantaina sitten väännetään täällä kotona. Hetkisen kuluttua jälkipeli vieraan tänään Olli Vainio ennen jälkipelejä ja päävalmentajien kommentteja T-päivyssä. Otetaan vielä meidän Eton Sakari tervetulleeksi. 3 pistettä tänään! Tästä on hyvä jatkoa!